Boom, boom, boom. Tervetuloa luovan heimoon. Me ollaan A.K. Ja Jussi, ja tää on intohimoinen show luovuudesta. Uudesta. Me ylistetään outoja sieluja ja taistellaan luovuuden puolesta. Sä olet artisti. Boom. Tervetuloa vielä kerran tällä oikein virallisesti boom, boom, boom studioon, podcastiin, meidän olkkariin tänne näemmissä erilaiset ajatukset kohtaa ja ja voidaan ehkä inspiroitua, tai me uskotaan ainakin, että me tullaan inspiroitua sun ajatuksista ja että sulla on annettavaa meille ja tosi monille jakamalla sun ajatuksia ja, että päästään katsoa vähän sun pään sisälle. Niin tota, Jimmy vain, mitä sä tykkäät, että sua esitellään? No näin. <laughs> ei, ei sillä ole merkitystä mulle. Ei ole merkitystä. Kiitos, että sain tulla vieraaksi ja kiitos, kun kutsuit. Todellakin. Hmm. Se on meille iso kunnia, että sä tulit. Kyllä. Arvostetaan. Sua paljon. No, kiva. Tota, heti tällainen niin kuin, vaikea kysymys alkuun. Tai en tiedä, onko tämä vaikea sulle. Se voi olla tosi niin kuin, itsestäänselvyyskin. Mutta tota, koska ollaan luovuuden äärellä ja tullaan täällä tosi paljon puhua luovuudesta. Mm. Ja mä uskon, että luovuus on sulle aika tuttu käsite. Niin Miten luovuus näkyy sun elämässä? Mm, no... Kyllä näkyy vähän niinku kaikessa musta tuntuu. Että se on näkynyt aina. Tämä on pienestä asti silleen tykännyt piirtää kaikkea, mitä niinku mä näen. Ja aina niinku jos vaikka mä oon kävellyt pienenä jossain, jossain kaupungilla, niin mä oon kattanut jotain niin kuin maata, vaikka jotain laatutusta, että miten se menee. Ja, ja niin kuin, en mä tiedä, jotenkin niin kuin musta tuntuu, että se näkyy vähän kaikessa. Mm. Ja niinku myös kaikessa niin kuin tekemisessä, mitä kuka vaan tekee. Niin. Jotenkin kuulostaa siltä, että sä oot niin kuin, oppinut niin kuin, katsoa maailmaa tavallaan eri tavalla, että näkee, joku ehkä voi puhua, että niin rumuudessakin kauneutta tai mm -hmm. niin sellaisissa asioissa, mitä välttämättä niin ihan jokainen ei näe. Mm -hmm. Mitä sä niin kuin, sanoisit, että mikä on niin ohjannut sua siihen, että sä oot oppinut näkemään niin kuin, asioita siellä, minne muut ei osaa katsoa? Totta. En mä tiedä. Mä mähän oon aika pienestä asti käynyt taidekoulua. Mä oon ensimmäisellä luokalla aloittanut Seineöllä taidekoulun. Mm. Ja niin ku, mä en tiedä, onko se sieltä, sieltä sitten tullut. Ja myös niin mun perheestä, että niin ku, mun perheessä on enemmän tai vähemmän ollut aina niin tuollaista Äiti on aina tykännyt niinku vaatteista ja tykännyt pukeutua ja, mm. ja niinku sisustaa ja varmaan sieltä äidiltä tulee aika paljon. Mm. Mm. Mä oikein oikein osaa edes sanoa. sanoo. Mm. Kyllä. Kyllä ja musta tuntuu, että sulla on tosi mitä kuuntelee ja mitä ei ole vähän kuunnellut aikaisemminkin sun ajatuksia, niin että sulla on jotenkin tosi kaunis tapa nähdä maailmaa ja, ja kaunis tapa ajatella. Niin mikä inspiroi sua? Mikä mua inspiroi? Mm. Mua inspiroi kaikki. Mm. Ihmiset ja aika niinku, no läheiset on tietenkin, jotka inspiroi paljon. niinku, mulla on kysytty paljon, että mikä suo inspiroi. Sitten mä oon vaan heittänyt helpon vastauksen, että, että niinku naiset. Mm. Ja mun mielestä niinku niin tosi moniulotteisesti, ei nyt pelkästään naiset, mutta ihmiset mm. ylipäätään. Mut niinku... Mulle vaan niinku semmosia vaikuttajia on ollut aina niinku naispuoliset henkilöt. että mm. Mun lempisuunnittelija Vivian Westwood on niinku nainen. Mm. ja tota, Aina katsonut äitiä ylöspäin. Se on ollut vähän niinku mm. kiinnostunut samoista asioista kuin mä. ja mm. Sitten mm. myös mä olin pitkään parisuhteessa mun ensimmäinen tyttöystävä. Mm. Tai ensimmäinen kunnon tyttöystävä. Niin se on inspiroinut mua tosi paljon. Ja en mä tiedä. Musta tuntuu, että vaan... Niinku ja onhan siis niin kuin, naisen vartalohan on yksi maailman kauneimmista asioista ja mä mm. en tiedä, se on jotenkin tosi moniulotteista, mutta ehkä oikea vastaus on niin ihmiset. Vatsi mm. mm. tosi hieno vastaus jotenkin. Kuulla, kuulla mikä sua inspiroi ja, ja uskoiko että toi on myöskin asia, mikä sua inspiroi nimenomaan niin kuin luomaan, kun sä mietit mitä sä oot suunnitellut kenkiin ja, mm. ja tuota, vaatteita, niin Kyllä. Onko se nimenomaan se? Joo, täs, näin mä sen koen. Joo, mm. niin. No silloin mm. se on se. Kukaan muu ei osaa sitä sanoakaan. Mm. No mikä sitten, meillä, meillä kaikilla on niitä asioita helposti, mitkä sitten saattaa tulla sen tielle tai, tai niin kuin blokata sitä meidän luovuutta. niin Mitkä sä oot kokenut, että on ollut sulle sellaisia tekijöitä tai, tai hetkiä asioita? Mm, no siis mulla on silleen ehkä vähän... No ehkä jonkun mielestä oikea lähtökohta niin kuin tähän koko hommaan, koska niin mm. mulle lähti niin kuin, harrastuksesta ja siitä, että mä vaan niin kuin, halusin luoda. Mä en tavoitellut mitään, että mä tuun menestymään. mulle mm. oli niin kuin, Aina koulusta on sanottu, että Suomessa taiteella, taiteella niin kuin, pysty elättämään itseäsi. Mm. Niin tällä lailla niin mä en ole ikinä ajatellutkaan, että niin tämä on mun työ että mä oon niinku vaatellut, että on harrastusta, että mä teen tätä ittääni varten ja aina tehnyt vaan ittääni varten. Mm. Ja sit nykyään se sit on mun ammatti. Mm. Niin ehkä niinku, se, miten. Niinku, en mä silleen ota hirveästi myöskään nykyään paineita mitä, siitä, mitä mä teen. Ja mm. tietysti aina, niinku, ainahan, niinku, varsinkin kun alkaa niinku, olla semmoinen tyyppi, joka tiedetään, mm. niin tietysti niin kuin aina tulee jotain outoja viestejä, jotain niin kuin ihan hämärää, paskaa. Anteeksi, aika tässä kirjoilla. Ihan vapaasti. <laughs> niin, niin, aina tulee siis, niin kuin, aina, on, aina on vihaajia. Mm. Niin tietysti ne jollain tasolla joskus pääsee ihon alle, mutta en mm. mä tiedä, en mä ota stressiä mistään tuommoista. Mm. Sä oot jotenkin, musta sä oot ihan älyttömän rohkea. Mä en tiedä, niin kuin, Onko sä, niin sä itse varma vai todellakin, onko se liekki niin iso, että se haluaa koko ajan niin voittaa sen niin sen pelon ja sellaisen mahdolliset ne epävarmuudenkin tunteet, mitä tulee, kun laittaa tavallaan omaa sielua luodessa siihen työhön. Niin ehkä kysymys, en mä tiedä, onko sulla tähän tavallaan, niin kuin, että koetko tätä tunnetta, mutta jos sä koet epävarmuutta luodessasi jotain ja esitellessäsi sitä, niin millä sä tavallaan voitat sen? Niin, no tossakin ehkä on se, että, että mä teen niin vahvasti niin kuin itteäni varten tätä juttua. Että silleen, jos joku ei tykkää siitä, mitä mä teen, tai jos joku jollain on jotain sanottavaa, tai en mä tiedä, niin ei se silleen vaikuta tavallaan siihen, että vaikka tämä ei olisi mun ammatti, vaikka mä niin kuin joutuisin joskus menemään johonkin päivätöihin tai mm. jotain, niin en mä silleen... Niin kuin Kuitenkaan tuu ikinä lopettamaan tätä tai mm. silleen, että mä teen tätä niin itteäni varten, wow. joka en mä tiedä, onko se niin kuin, vähän niin kuin itsekästä, mutta sitähän se vain englanniksi tarkoittaa. Mm. Uh. Mm. <laughs> vain. <laughs> mm. Ei musta se kuulostaa niin kuin sellaiselta, mitä mä haluaisin ainakin tavoitella ja mitä mä niin kuin toivon, että kaikki tavoittelisi mm. enemmän. Toisaalta siinä niin kuin luomistyössä, että ei antaisi vaikuttaa. Mun mielestä se on se nimenomaan, mikä saattaa rajoittaa niitä ideoita ja, mm -hmm. ja niin kuin sen, sen jonkun upean luomuksen syntymistä, jos me annetaan liikaa muiden ääniä vaikuttaa siihen. Niin. Mutta upeeta että et on nousemassa tällaisia artisteja, jotka uskaltaa tavallaan niin kuin omistaa se, että ei vitsi, että mä oon ylpeä siitä, mitä mä teen ja mä en tule lopettaa sitä, vaikka mm. kukaan ajattelisi mitä. Mm. Ja mä uskon jopa, että se on, se on syy, minkä takia sä oot tänään tässä ja ja tuntuuksesi siltä, että et, et sä saat elää sun unelmaa? Kyllä, kyllä. Se, että niin en mä tavallaan edes osannut ikinä unelmoida, että mä voisin tehdä NS-mun taidetta ja elää mm. sillä hyvin ja, ja vielä niin elättää ihmisiä mun ympärillä sillä, että mä pystyn mm. palkkaamaan ihmisiä tekemään mulle juttuja, niin en mä olisi mm. ikinä kuvitellut tuollaista, kun en mä tiedä oltinko ees silleen. Kerrottu, että semmoinen on mahdollista. Hmm. Ja sitten hmm. se yhtäkkiä tulikin mun niin kuin, duunikseni. Hmm. No, mikä sä asut innostuu muu kuin luominen? Innostumaan? Hmm. Ihmiset, läheiset, okay. en mä oikein osaa vastata. Mä, en mä tee paljon muuta kuin, niin kuin NS-töitä. Hmm. Jos en mä teet töitä, niin mä oon mun ystävien kanssa, Ja silloinkin me tehdään aika usein töitä. Mm. Ja eikä se niinku tunnu edes työnteolta, mm. koska niinku se vaan on semmoista, mitä me tykätään tehdä yhdessä. Mm. Äh, puhut tosta just, että, et, et se puhut tuosta vähän että sä et saa tehdä töitä, ja sitten mitä rakastaa, niin siitä innostuu. Mm. Niin miltä näyttää sun semmoinen, niin luova tila, kun sä oot siinä sun mm. semmoisissa moodissa, Tätä. ja sä niin oot syttynyt jostain? Ai niin kuin, mitä sä tarkoitat luovalla tilalla? tässä no, se on niin henkinen tila tai niin, kuin, niin ei niinkään se fyysinen huone. Että se... Äh, no siis kokeilla kaikkea silleen, että, että mä, yleensä mun prosessi menee silleen, että mä piirrän käsin ensin, niin kuin, mitä mä aion tehdä. Sitten mm -hmm. mä piirrän sen koneella uudestaan ja sitten mä rupean pyörittelemään sitä siinä. Mm -hmm. mut Mutta en mä tiedä, se vaan niin kuin, tosi kokeellinen sille, että Ilman mitään esteitä, jos vaikka niin tos voisi olla tota väriä, tos voisi olla tota, sitten mä kokeilen sitä, jos se ei toimi, niin mä otan ne pois ja sitten mä teen uudestaan. Että ei se mm. niin, kuin... mm. niin Laboratorio. <laughs> Jollain tasolla kai joo. Mm. Sitten taas fyysisesti, niin mulla on semmoinen jännä, että kun mä teen töitä, niin mä makaan lattialla. Joo. Se on ollut mulla pienestä asti, että mä niin kuin makaan maassa, kun mä teen töitä. Mm. Mahallaan vai siellä? Mahalla. mahalla. <laughs> Tarkat <yksityiskohdat. laughs> Okei, <Okay>, pitää kokeilla. <laughs> se, on, se on joku mun asento. Mä oon tottunut piirtämään siinä asennossa. Miten sä näet, niin kun, että sä puhut myös siitä, että teette myös paljon ystävien kanssa. Mm. Teillä hyvä, on hyvä jengi kautta tiimi, että monenlaisia asioita, luovia projekteja yhdessä. Niin miten sä näet, että se niin kun, luova työskentely eroaa, jos sit työskentelee yksin tai sitten niin Ystävien kautta tiimin kanssa. Mm. No, siinä on ehkä se, että mä, jos, kun mä teen töitä, niin mun ympärillä voi olla silloin vaan mun ystävät. Tai sillä, että jos mä teen jotain projektia, joka liittyy vaikka, no joku tilaa multa jotain, jonkun grafiikan tai jonkun, että mä suunnittelen sille jonkun paidan tai mitä ikinä onkaan, niin silloin mä haluan olla niin kuin yksin, kun mä teen jollekin muulle. Mut sitten taas, jos mä teen mun ystävien kanssa, niin sitten mua ei haittaa, vaikka mun, meillä on, niinku mä asun kämppiksen, kahden kämppiksen kanssa, niin meillä on aika iso asunto. Niin siellä on, niinku aina kun mä teen töitä melkein, niin siellä on aina kymmenkunta ihmisiä, hmm. niinku vaan elämässä ja tekemässä töitä mahdollisesti itekin. Hmm. Se, niinku, jos mä teen jollekin muulle kuin mun ystäville, niin mä haluan tehdä yksi. Mutta musta olisi sun kanssa tosi mielenkiintoista keskustella myöskin tulevaisuudesta, koska sä mm. kuitenkin mun mielestä edustat niin ku, tulevaisuutta paljon ja miten, niin ku, miten, niin ku, mitä mahdollisuuksia luovalla alalla on ja miten, miten, sitä, miten sä voit toteuttaa mm. sun työtä siellä, niin miten, lähdetään vaikka siitä, että, että tota, mitä Sun sukupolvi tuo uutta luovalle alalle? En mä tiedä. Musta tuntuu, että tämä mun sukupolvi on ehkä se, joka saattaa niinku lähteä ulkomaille. Musta tuntuu, että on mm. tietenkin Suomesta on paljon lähtenyt niinku suunnittelijoita ulkomaille, mutta ja vaatemerkkejäkin silleen, ja Marimekko tiedetään kyllä ympäri maailmaa, mutta mm. mut, niinku, musta tuntuu, että toi media mahdollistaa niin paljon. Mm. Tätä, että esimerkiksi mä nyt. Kaksi päivää sitten lanseerasin mun omat verkkosivut, mm. niin Joo. ekan päivän aikana siellä oli käyty 50 49 eri maasta, mm. että niin kuin ilman tavallaan nettiä toi ei varmaan olisi mahdollista. Ja mm. se on niinku, musta tuntuu, että ehkä tämä mun sukupolvi on se, joka saattaa näkyä tuolla mm. jossain muuallakin kuin Suomessa. Mm. niin tavoissa työskennellä? eroavaisuuksia. Oikeksi, sä, onko sä niin tutkinut paljon että miten vaikka niin aikaisemmat aikaisemmat tuota... No mä siis kyllähän niin kuin, muoti esimerkiksi muuttuu siihen mun mielestä se on menossa siihen että ei enää tuu niinku tai vaatteita vaan tulee mm. silleen niin kuin, esimerkiksi droppiluontoisesti että nyt tulee nämä vaatteet ulos ja nyt tulee nämä mm. seuraavat ja silleen, Hmm. Ehkä se on vähän vapautuneempaa, mitä se on ollut aikaisemmin tai ollut joku tietyt raamit. Hmm. Ja nyt se niin kuin, ehkä niin kuin, kaikki voi tehdä ihan miten ne tykkää. Ja tietenkin ehkä semmoisia niin varmaan yhdistäviä asioita on just semmoinen tietty niin kuin, niin kuin rajattomuus. Hmm. Että niin kuin, miten katsotaan niin kuin maailmaa ja sitten just toisaalta siinäkin, että vähän niin kuin, että miten on tehty asioita ennen vaikka tietyissä niin kuin taide- Mm. Niin kuin sektoreissa, vaikka puhutaan muodista, ehkä sit taiteesta, musiikista, niin tuntuu, että se kaikki joko ajan niin kuin muuttuu tosi, mm. tosi isosti. Että ei ole sellaisia niin kuin raameja, mihin mm. halutaankaan mm -hmm. ehkä niin kuin, mm. niin kuin istua. Koeko sä, että saat jollain tavalla niin kuin tämmöinen kapinallinen? No en mä, en mä kyllä <tuh> tiedä. Ehkä mä haluaisin vähän kokea, mutta mut en mä tiedä. Aika kiltti poika, mä oon. Mm. Mutta kyllä, kyllä mä niinku jonka, jonkunlaisia niinku sääntöjä on ehkä vähän kierrellyt, silleen just, että mulla ei ole esimerkiksi koulutusta tai mm. joka niinku ennen on ollut ainakin niinku se masti juttu että sä voit tehdä tota juttua tavallaan, mm. niin sit mä oon vähän niinku skipannut sen vaiheen. Mutta silti niinku kyllä mä arvostan koulutusta ja haluaisin ehkä joku päivä, kun tästä hommat vähän rauhoittuu, niin mennään ehkä koulun penkille vielä takaisin mut niin. Tällä hetkellä ei ole silleen tarvetta eikä ehkä niin aikaakaan. Mhm. Mitä sä kuvaisit, mikä on sun semmoinen niin supervoima? En Mikä Mikähän olisi mun supervoima? Hmm. Muu kuin se, että sä oot seinäjokelainen. <tellä> että <-Pohjanmaa. tellä> <tellä> niin. Ehkä se, ehkä se, että mulla on sille, ehkä semmoinen eteläpohjanmaalainen niin asenne, että Tavallaan mun ihon alle ei ole niin helppo päästä. Ja sitten mm. niin kuin myös mä niin kuin luotan tavallaan itteeni ja siihen mun mm. omaan visioon aika lujasti. Niin ehkä mm. se olisi se. Mutta se on välillä vähän tyhmäkin juttu, koska, niin kuin, mm. koska mä myös löydän itteni semmoista tilanteista missä, missä mä en haluaisi olla ehkä sen mun asenteen ja niin tuommoisen vääränlaisen maailman pelastamisajattelumallin takia. Esimerkiksi mä, meillä oli mä olin Turussa mun ystävän keikalla, niin mä niin kuin kävelin hotelliin siinä kaverin kanssa sen keikan jälkeen ja sitten tota siinä oli joku tappelutilanne, joku kuusi ihmistä niinku jotain yhtä ja mm -hmm. sitten mä menin siihen väliin, että ei mikä täällä on hätää ja sitten se päätyi siihen, että mua lyötiin, mm -hmm. joka niin kuin, niin supervoiman niin kuin hyvässä ja sitten ehkä jossain niin, heikoissa. Siinä on huonokin puolella. niin. Ne voi kääntyä no, joskus. Niin. Eikö supervoimissa aina ole semmoinen sitten niin. se kääntöpuoli? Niin. To, toisaalta Todellakin. Ehkä. Kyllä. Hiot. Jos miettii niin kuin maailmaa niin kuin mm. ylipäätään, jotenkin on kiehtovaa niin keskustella siitä, että miten kukin niin kuin näkee ja aistii, mm. aistii maailmaa, mm. niin, niin mitä sä haluaisit nähdä enemmän sun ympärillä? Mm, no, rakkautta ja lämpöä niin aina mahtuu maailmaan. En mä tiedä, kyllä mun lähipiirissä on siis niin paljon, niin kuin, jos niin sanotaan toiselle, että välitetään, on ollut aina mm -hmm. perheessä ylipäätään. Mutta niin sitä ainakin mahtuu aina maailmaan niin paljon kuin vaan mahtuu. Mm. Sitä ei voi ikinä olla liikaa, niin ehkä lämpöä. Ja silleen, kyllä mä haluaisin, että, että suomalaiset silleen, tuki suomalaista niin kuin. ja sille kannattaisi, vaikka niin että sä välttämättä, tai musta tuntuu, että suomalaisilla on semmoinen tarve sanoa niiden mielipide, vaikka, vaikka niin kuin se ei välttämättä edes vaikuta mihinkään, niin ehkä vaan silleen jos sulla ei ole asiaa, niin on hiljaa tai sitten jos niin kuin, mä haluaisin nähdä enemmän lämpöä hmm. sä puhut paljon just siitä niin kuin läm läm lämmöstä ja rakkaudesta ja mm. tuohon to, niin liittyvistä asioista, mm. niin miten noi niin kuin heijastuu sit sun taiteeseen, sun työhön? No ainakin helposti yksinkertainen juttu on se, että mun niin kuin logo tai se, mitä mä käytän paljon on niin kuin sydän. Mm. Ja sitten erilaiset niin kuin sydänkuviot. Mutta ehkä se, ja kyllä omalla tavallaan niin kuin muotokieli ja, ja niin kuin se, miten mä laitan asioita ulos, niin mun mielestä niin kuin Ainakin sillä on tavoite viestiä niin kuin sitä lämpöä ja rakkautta. Ja kyllähän niin mulla on semmonen oma pieni, niin kuin, en mä tiedä, kultti Instagramissa, mm -hmm. että niin kuin, mulla on semmoisia faneja, jotka jos mä sanon, että hei niin kuin käykää kommentoimassa tai supporttaamassa tätä, niin mm -hmm. niistä oikeasti niin tosi iso prosentti menee tekemään sen. Mm -hmm. wow. ja, niin kuin, ja myös se, että. Niin kuin, Niinku mä myös oon niinku mun kuluttajien kanssa silleen jollain tasolla niinku yhteyksissä ja vastailen viesteihin ja vaikka en nyt tietenkään niitä tulee ihan sikana tai en mitenkään pysty niinku kaikkiin, mutta silleen kyllä mä pyrin vastaamaan ainakin hmm. kaikkiin tärkeimpiin. Hmm. Kyllä. Mut mun mielestä on ihan sairaan hienoa, koska... Me ollaan myöskin nähty paljon niin kuin luovilla alalla kilpailua ja sitä, mm. että me ollaan uskallettu tukea toinen toisiamme ja siitä on tietyllä mm. tavalla tai tehdä yhdessä tai mm. jotenkin ollaan hirveästi yritetty saavuttaa tätä yksin mm. ja, ja siellä on ollut sellaista näkymätöntä tai näkyvääkin mm. joskus kilpailua taistelua siitä, että kuka on siellä, kuka, kuka ansaitsee tällä hetkellä sen valokeila ja näin. Niin mm. Mun mielestä toi on just nimenomaan sitä sitä kulttuuria, mitä olisi ihan sairaan siistiä mm. nähdä enemmän ja mitä mm. varten puun boom, boom, puun on tavallaan lähtenyt, että me halutaan olla nimenomaan tukea tuota ja tukea sitä, että, että luovat artistit voi tulla enemmän yhteen ja rohkaista mm. enemminkin toisia olemaan rohkeampia ja, ja uskomaan siihen omaan tekemiseen, niin toi on ihan sairaan upeeta. Mm. Ja musta tuntuu, että niin toi on myös yksi syy siksi, miksi niin ku... Suomi ei ole välttämättä niin vahvasti näkynyt taiteessa ja no, niin kuin muodissa niin kuin ulkomailla. Että Ruotsissa esimerkiksi on se kulttuuri, että niin kuin ihmiset oikeasti niin kuin tukee ja työntää ja niin kansainvälisesti ja tekee yhteistyötä ja tollaisia. Ja esimerkiksi niin kuin mun silmissä myös Kanye Westin niin kuin menestyminen on niin kuin osittain sen ansiota, että se osaa palkata tavallaan ihmisiä, jotka on joissain asioita parempia kuin hän itse. Mm. Ja sillä on niin kuin tosi vahva tiimi. Ja, ja kyllä niin kuin, mullakin on silleen, että mähän oon niin yksin Jimmy Vainon mä ja mulla on muutama ystävä, joka on mulla niin kuin, lukee sähköposteja ja vastaa niin kuin viesteihin ehkä jossain no ei Instagramissa, mutta silleen esimerkiksi mun nettisivuilla. Mm. Ja silleen niin kuin, mulla on Bakari on tosi vahvasti vainissa mukana ja, ja Aaron ja silleen, mm. on niinku lähipiiristä tyyppejä, mutta niinku kuitenkin niinku mäkin teen aika paljon niinku yhteistyötä, että mulla just mm. tuli toi e Sports yhteistyö mm -hmm. ulos ja Kyllä. joka tavallaan on myös niinku suomalaisten tukemista niinku ehkä enemmän niiden osalta, kun ne otti mut mukaan tuohon, mutta kuitenkin niinku. Jep, ja musta jossain sanonut hienosti, että, että suomalaista taidetta ja, ja tekemistä aliarvioidaan niin kuin, jotenkin liikaa. Mm. Että sitä jotenkin, just se on hyvä esimerkki, että, että monesti täytyy saada arvostus jossain ulkomailla, ennen mm. kuin sut nähdään tavallaan niin kuin niin. sun tekeminen taiteilijana mm. täällä Suomessa. Niin, tässä mullahan on niin kuin, lähes jossain kohtaa, tai aluksi oli niin kuin, sillä, että mulla oli... Niin kuin, 80 prosenttia mun seuraajista oli ulkomailta, mutta mm. Suomessa ei kukaan tiennyt mua, ja sit niinku mentiin mm. Pariisin muotiviikoille, niin sain ottaa siellä niinku fanikuvia, mm. kun Helsingissä ei otettu, mm. ja se oli jotenkin tosi silleen silmiä avaava, mm. ja nykyään sit on taas, no nyt Suomessa, mä oon ottanut aika hyvin nyt Suomen haltuun, että nyt mulla on taas sit niinku toisinpäin, että mulla on Suomessa tosi paljon seuraajia, ja Jenkeissä ja muualla ehkä vähemmän, mm. mutta, mm. mut, tai niin suhteessa. Mm. Mut niin, ehkä niinku suomalaiset tarvii jonkun sellaisen, tai en mä tiedä, onko se suomalaiset, mutta ihmiset tarvii jonkun hyväksynnän joltain muulta ennen kuin ne voi mm. Mm. hyväksyä sen, Tätä, että omalla mm. lailla ihmiset on vähän lampaita. Miettii Jimi vain mm. äh, työ, mikä on niin kuin ihanasti vielä harrastukselta tuntuu ja toivotaan, mm. että se, sen pitääkin pysyä sellaisena. Mm. Mutta mitä sä unelmoit, että mihin toi harrastus sua johtaa vielä? No siis, mähän on niinku aika, tätä homma on tavallaan aika lapsen kengissä, että mulle se on niinku tullut ensimmäistä mallistoa ulos, mm. joka nyt tulee ensi vuoden alussa. Se piti tulla nyt syksyllä, mutta korona ja kaikki eikä ole järkeä laittaa ulos ja, ja silleen, Myöskään niinku se ei ollut ihan valmis vielä, niin Musta tuntuu, että niin kuin mä en oo vielä edes antanut tavallaan mitään maailmalle, mitä mun, niin kuin mun pitäisi antaa tai silleen mm. näyttää sitä mun luovuutta. Että mun tavoitteet on aika korkealla, kyllä mä haluaisin silleen, että niin kuin mulla. No nyt tämä mun mallisto, niin siitä on puhuttu, että olisi niin muotiviikkojen aikaa, olisi showroomi siellä, mm. mutta todennäköisesti jos muotiviikkoja ei tule, mm. mutta kyllä mä haluaisin silleen, että se olisi. Niin mahdollisimman isoja silleen, brändi ehkä, jolla on jotain sanottavaa maailmalle, just sitä mm. jakaa sitä rakkautta ja lämpöä. Mm. Mm. Wow. Tämä on tosi hieno nykyään jotenkin, että, että enemmän ja enemmän niin kuin, ei vaan tehdä jotain, vaan mietitään, että miten me halutaan sitä saavuttaa ja, mm. ja tavoittaa. Ja jotenkin hieno, sulla on niin hieno viesti kyllä siinä omassa omassa tekemisessä, että, että ei malta odottaa, että päästään näkemään mitä se tuottaa? tuottaa. ja, ja vois kuvitella, mä voisin hyvin kuvitella, että, et sulla se ei välttämättä tule jäämään vaatteisiin. Ei, ei, vaikka sille vaatteet on mun päintohimo, niin pääintohimo ainakin tässä elämänvaiheessa, vaiheessa mm. niin kyllä mä haluan sille mä just työstän esimerkiksi, että mä teen niin kuin, ää, niin kuin, sisustuselementtejä ja tällaisia. Mähän on niin taidekoulussa opiskellut monta vuotta keramiikkaa, että mä oon niin kuvan niin mä myös haluan niin tuoda sen takaisin, että mä rupean tekemään lisää veistoksia ja tämmöistä. Mutta nyt pääpaino on silleen tuossa omassa mallistossa ja muodissa. haluan vaan luoda. Olisi niin <hysy> paljon ta- ehkä annettavaa, mutta niin vähän aikaa. Tavallaan puhuttiin tosta, että paljon annettavaa, mutta vähän aikaa, niin... mm. Miten sä niinku priorisoit sen, että mikä on, niinku, mikä on tärkeintä juuri nyt? Hmm. No, niin, no siinä ehkä mulla on vähän ongelmia. Mä oon panostanut niinku ehkä vähän turhan paljon mun ystävien brändeihin. Tai tietenkin niinku, ja niinku tehnyt tollaisia projekteja, joissa tavallaan ei ole muuta kuin rahallista hyötyä mulle. Kun mun pitäisi ehkä keskittyä vähän enemmän siihen omaan brändiin. Mutta mut samaan aikaan kyllä mä keskityn tosi paljon omaan brändiin. Että niinku... Niin, mutta pitäisi ehkä olla välillä vähän itsekäämpi olla silleen, mm. mä, jos joku kaveri pyytää, että hei, tee mulle tämä juttu, niin sitten mä sanoisin suoraan, että en mä kerkeä kuntaa sitten, että mä tekisin niitä 18 tunnin työpäiviä, mm. vaan niin kuin, niin, niitä tulee tehty aika paljon. Se on, se on harvinaista, että et, et pystyy menemään jonnekin sellaiseen... Niin kuin omaan maailmaan, missä pystyy toiseen vähän niin kuin ulottuvuuteen, mistä luo ja tuo jotain niin kuin tähän todellisuuteen. Niin. Mm. Musta siis... tuntuu, että ehkä jokaisella ihmisellä on kyky tuohon, mutta kaikki vaan ei osaa aktivoida ehkä sitä silleen. mut mm. mm. Mullakin niin kuin, aika vahvasti on se ehkä, että, että mun on annettu aina pienestä asti tehdä ihan mitä mä tavallaan haluan. Että mä sanoin mun vanhemmille, että mä haluan aloittaa taidekoulun, niin ne mahdollisti sen ja niinku silleen, että mä sanoin pienenä, että musta tulee traktorilla ajava taiteilija ja mun vanhemmat mm -hmm. oli silleen, että sit susta tulee se, että niinku tosi monelle mun ystävälle niinku sanottiin, että ei, että, että sun pitäis, niinku sun pitää mennä tänne kouluun ja sun pitää tehdä mm -hmm. tätä ja tätä ja mm -hmm. tavallaan mulle niinku mun vanhemmat niinku antoi silleen vapauden tehdä sen, mikä tuntui niin kuin musta sillä hetkellä oikealta. Mm. Tietysti ne oli silleen, että kannattaa niin kuin aina olla plan B ja kaikki silleen näin, mutta niin kuin mun aina silleen annettu olla semmossa vapaassa luomistilassa. Mm. Mm. Mutta oli hauska, miten sanoin, että traktorilla ei ole vaan teiriä. Mä lupasin mun veljelle, että mä en tule ikinä ostamaan mopoa enkä autokorttia enkä mitään, että mä ajan vaan traktorilla. Ei vitsi, traktoreita! Ja äh, sitten, sitten mä tulin mopoikään ja mopohan mulle sitten tulee eikä traktori Niin, <laughs> niin. mutta mikä synnytti halun erottua? Jotenkin toi on hyvä kuvaava toi mm, taiteilija traktori? Mä en tiedä, onko se edes niinku, ehkä niinku tarve erottua että tuollainen niin on väärä sana. Et ehkä mm -hmm. se on silleen, että oli tarve olla oma itsensä ja silleen niinku, antaa tavallaan sille olla niin kuin oma itsensä antaa niin kuin ulos se, mikä on oikeasti. Eikä sille mulla ei ole ollut tarvetta miellyttää jotain tiettyä porukkaa tai tiettyä sille Mä oon vaan halunnut olla oma itteni ja sitten mä oon ollut oma itteni ja sitten, mm. sitten, sitten joku te on, tykännyt siitä ja joku te ei ole tykännyt siitä. Mm. jotenkin niin. se susta huokuu tässäkin niin kuin mä oon sitä ihailu tämän koko ajan, niin kun sä tulit mm. tänne, niin susta näkyy se, että, että sä pystyt olla tosi oma itsesi. Sun ei tarvitse ottaa mitään roolia, sun ei tarvi niin kätkeytyä minkään taakse ja, ja, se on tosi hienoa. Mutta mitä sä haluaisit sanoa niille, jotka ehkä kamppailevat just sen kanssa, että ne haluais luoda ja, ja olla oma itteensä, toteuttaa sitä omaa paloa, mutta ne ei jostain syystä uskalla. Niin, no, ehkä mä haluaisin esittää kysymyksen, että mikä sille, mikä sua estää? Tai mm. että niin miksi sua kiinnostaa sille, jonkun toisen mielipide Ja Kyllä mä siis tiedän, on, mäkin niin ku, muistan, että yläasteella mulla oli paine, että mä en halunnut mennä niin kuin mikä tää sana, tekstiilikäsityöhön, vaan mä halusin mennä puukäsityöhön, koska mm. niin ku, kaikki mun Kaverit meni sinne, että kyllä niinku, tietenkin niinku, ympäristö ja yhteiskunta luo tietynlaisia paineita, mutta ehkä niinku, nyt vanhemmalla iällä on älynnys mm. sen, että ei niinku, noilla ole mitään väliä. Mm. Mä en tiedä, miksi tuijottaa tuollaisia, tekee vaan sitä, mikä tuntuu oikealta. Et, mm. et, niinku, eipä mulla siellä taidekoulussa niinku, paljon kavereita ollut. Et ihan itsekseni mä tein siellä juttuja, mm. mutta sitten oli mulla myös tietenkin siellä tuli kavereita. Ja hmm. Sain mun ystävän Tatunkin tulemaan sinne taidekouluun. <laughs> tämä on, ollut, tämä on mielestä ollut upea keskustelu. Kiitos, kiitos. Vielä, vielä, kerran. Varmaan monta kertaa on sanottu jo se, että, että pääsit vieraaksi. Iso kiitos. Tämä oli hmm. meille kunnia. Hmm. Ja ketkä tätä kuuntelee ja katsokaa ja eksykät tämän pariin, niin varmasti saa tästä tosi paljon sellaista, mikä, mikä niin kuin antaa tavallaan ajateltavaa ja just sellaista hmm osaat myös syvällisiä ajatuksia tosi, tosi, tosi paljon. Me halutaan päättää tämä keskustelu yhteen kysymykseen ja se menee näin, että mikä tekee sinut tällä hetkellä onnelliseksi? Hmm. Ehkä se niin kuin vapaus, että minä saan tehdä tavallaan työkseni sitä, mitä mä haluan ja mä pystyn vielä elättää itteni sillä tosi hyvin ja pystyn elättää ihmisiä mun ympärillä ja antamaan ehkä niinku sitä oikeanlaista energiaa ulospäin, eikä mun tarvi miettiä mitään pikkuasioita tavallaan. Mm. ehkä niinku se vapaus. Mm. Mm. vapaus. Niin. Hieno <laughs> Tähän hyvä lopettaa. Kiitos haastattelusta. Kiitos teille. Kiitos. Hei, super kiva, että sä mukana tässä jaksossa. Jos et saa vielä osa Boom Boom Boomin luovaa heimoa, niin tee se seuraamalla meitä Instagramissa Boom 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 Official. Ois tosi mahtava tutustua suhun. Nähdään taas ensi viikolla ja hei muista, sä olen artisti.